Oo, vaikka mä putoankin. Oliko 16? 16! CO2 käytettiin ennen niin kuin tosiaan putkimiehet käytti jossain kun vaihtoehtoja linjasulkuventtiileitä tai batteritermostaatteja ynnä muita. Mutta sen käyttö on siellä kiellettyä sillä tavalla, että CO2 ei siellä käytetä, mutta CO2 käytetään edelleen noissa sammuttimissa. Missä sitten näitä löytyy? No niitä löytyy edelleen semmoisten laitteiden luona, mitä korjataan sen sammuttamisen jälkeen. Idea on se, että se päästään korjaamaan vielä sen jälkeen, että tämä ei töhrittää CO2. Se syrjäyttää hapea sitten, jos te käytätte jossain ison kopiokoneen luona tai jotain vastaavaa. Sen jälkeen tätä voi kantaa täältä alakahvasta. Ja tästä hahlon alapuolelta ottaa tää letkun irti. Joo, ja repas epäsy. Niinku äijää korvista. Ei oo tapana. Noin. Ja sit se on vähän kauas. Varoitus vaan. Liekki ei juuri. Hyvä. Hyvä. Loistava, pienet aplodit on paikallaan. Hyvä. Aggressiivinen sammuttaminen. Loistava. Ota sen letkun alapuolelle sieltä kaulasta. Ja sit työnnä vaikka sitä ensiksi sitä sokkaa itsestä poispäin, että sä saat semmosen liikkeen siihen. Ei sit noin, ja sit kova repäsy. Noin. Voimaan kun. Siinä menee jo aikuisessa. Ja sit letkun hahlo sieltä alapuolelle, sieltä ei ihan... Mikä se sieltä? Yleensä on joku kasvuisessa. Ota vähän lähtö enemmän. Mene lähemmäs vai hei olla. Hyvä. Noniin. Mika saa siitä pois, niin silloin me ollaan jo vähän viikko voiton puolella. Hyvä! Ei sieltä tarvitse ottaa kahvia. Pistäkää niitä harmaita tänne. Saaks kukaan yhtään? Hyvä. Aika hyvin. Jari! Mitä? Pelataanko me ollenkaan? Joo, odottakaa. Ai. Se oli vähän. Ei tuu mitään, ei. Se meni kahdeksan. Se oli toinen. Sitten otat se ämpärin tähän eteen ja pidätte sitä, koska me reenataan ryhtiä. Pitää olla siis hyvin selkä suorana. Puoli minuuttia ja sitten kilahtaa. Saatko se mennä alaspäin se ämpäri? Nyt! Noin! Mä voin sopeuttaa vähän. Kestää monta liian. Saa puoli 10 välein sieltä. Onko se linjatuomari tuolla? 3, 2, 1, nyt! Selkähierontaa olis kun täältä kattoo, että... Joo, 3, 2, 1, nyt! Kato, siihen pitää kädet suoraks, ihan suoraks. Ne on suorat, ne on vaan pitkät. Taittuu jo.
Ihan ei täysin kuppeja sit sinne kivuun. Ai se luovut. 3 finalistia jäljellä. Mä heitän mun puolesta. No mutta hei, hyvä suoritus. Ei. Joo, kato hyvä. Anne on vähän pienempi. Joo, kädet. Annehan on kaikki suorimmat. Ei tunnu missään. Ihan totta. Joku istumaan tuohon Anne näin. Kyllä, tää rupee painamaan. Mutta ei oo enää suorat kädet. No, ei ne mene suoremmaksi. 2 finalistia jäljellä enää. Kädet ylös, kädet ylös. Annella on kyllä aika särmää sen. No kyllä Anne ätää. Niin voittaa. Älä laske. Käsiä ylemmäs. Ei nouse! Käsiä ylemmäs. Ei, ihan noin paljon. Mä en taida ottaa aikaa, kun mä tiedän, että voittaja löytyy ilman ajanottoa. Toi on jo kyllä aika. No ei sen väliä, miten sä pidät puhua. Leputtaa välillä. Leputako molempia? Toi on kyllä vähän siinä. Voitte te keskustellakin, jos siinä on jotain asiaa. Tää on vakava laji. Niin on. Jätä Eiköhän hytä. ruveta antaa aplodeja, kun kohta jo rupee hyytyyn, että jee! Noniin. Opettakaa! Tämähän ei varmaan lopu ikinä tällä menolla. Nämä pojat pitää vaikka huomisaamuun. Selkälihassa Hyvä se on. temppi, Arto. Mitä perua? Vielä vähän. Perttu, ei kiirettä. Jännittelet sen verran, että ne tipahtaa pois. Arto, koko keskustan puolesta nyt taistelet. Silmät kiinni Ja kato, hyvää yötä. varavia heitellä yhdelle peukalolle tuosta. Kuka ainut, kenellä kädet yli? Ei mulla. Ja nyt on... Ei, voittaja löytyy! Ei mitään, vieläkö 5 Ei tarvi laskea alas vaan. Ai, liian helppo. Tää oli hieno. Ei mitään, en mä kerran jos venyttele. Mika